Tää vähän puuttuu tää mutka tästä. Joo, tätä ekaa jo. Meillä on 5 oikein hidas pitkä. Oikein hidas pitkä 7. Oikee eri, aukee 100. Nyppy keskeltä. Vähän oikee täysmiinus irti 120. Alas vasen eri 5. Oikee eri pidä 5. Vasen eri kirraa 120. Vasen eri pitkä. Ylös 5. Oikee täys 7. Oikee K aukee. Nyppy täys miinus 5. Vasen nopee. Oikee K pitkä kirraa 1. Vasen K heti 7. Oikee K 3. Joo. Vasen eri pitkä kirraa, vasen nopee 7. Oikee eri. Eli vasen nopee 7. Oikee eri aukee 100. Nyppy keskeltä vähän oikee täys miinus irti 120. Alas vasen eri 5. Oikee eri 5. Vasen eri kirraa 120. Vasen K pidä kivi sisällä 5. Oikee nopee 120. Vasen täys miinus 7. Vasen nopee 300. Eli 300 tästä. Joo. Nyppy täys 200. Mänty oikee. Nyppy täys 300. Pakoputki lähti irti. Kivikassa vasen nopee. Kivikassa vasen nopee. 200. Torni nyppy täys 200. Oikee nopee 200. Missähän vitussa se? Tossa. Puska oikeella, oikee täys 150. Oikee täys. Oikee täys. Joo. Nyppy täys 150. Joo. Torni vasen täys tarkka 250. Puska vasemmalla, vasen täys. 250. Ei täällä näy. Pitäisikö tehdä puskistakaan enää mitään? Ei tää. Mitä siellä on seuraava? No, näitä täysiä nyt oli vaikka kuinka monta, sitten oikea täys pikkuahne 250, oikea täys 300. Metsä oikea täys miinus 120. Ja loppu oikein nopea kivi sisällä 150. Okei. Se oli siinä. Hiekkan kanssa vasen täys 250.
Mä en voi käyttää tätä paukkua, ottaa paukku pois. Tää palaa tää auto. Läjä vasen täys 200. Ettei palaa jo. Kato vähän ettei. Sitten on merkit oikein. Tässä on K, vasen. huomio 7. Vasen K aukeaa 300, okei. Onks toi ollut se vasen K? Joo. Vasen oikein täys 200. Siinä on se oikein. Linjat oikein täys miinus kirraa tarkka 200. Nyppy keskeltä vähän oikein täys 150. Toi linjat oikein täys Joo. miinus. Sitten tulee nyppy keskeltä vähän oikein täys 150. Joo. Nyppy oikein laita 10. Vasen täys usko. Muista 300. Oikein täys 300. Oikein täys pitkä 250. Joo. Linjat oikein täys miinus kirraa 100. Hyppy vasen laita täys 250. Joo. Oikein täys 100. Nyppy oikein K, pidä 5. Nyt oikein K. Joo. Oikein K, pidä 5, vasen nopee. Vasen kaista alle reikä 5. Maali, oikein eri. Maalissa. Toi maali joo. Oli. Ja pakoputkikin tippuu, mä en tiedä oikein.